niin, että se haukkuu tämän madallutuksen takana. Se on madallutus sitten kaikkien vesien edessä, joka on 15 senttiä vaan korkeus. Sinne ympärät kävelivät. Tästä jatkoa, jos edetään. Mutta ei voi koiran omistajalle ei voi sanoa ääneen aina kaikki. No niin, onko siellä vielä? Tuleeko se Hanna sun koiran? Pohjis lähestyi hyvin varovasti. Se taisi olla vähän vaarallisen oloinen, koska täytyy mennä vähän isännän viereen hakemaan turvaa. Tästä takaa on helpompi lähestyä. Koira havaitsee myöskin sen, että eläin pakenee. Mennään perässä, mutta kun karhu kääntyy ja vaikka nämä on muovihan, koira on erittäin varovainen. Nuori ikä ja kokemattomuus puhuu etäältä ja paki lähestyvää karhua. Nyt on oikea tonne. Annetaan ääntä ja ollaan liikkeellä kaiken aikaa. Haukutaan edestä ja takaa. Pyritään pysäyttämään karhua. Elikkä näitä koiria, mitä äsken, tämäkin koira oli tuolla keinoluolassa ja nyt pintapyynnissä ja kohteena karhu. Tällä karhulla, tällä koiralla tämä löytö oli hyvä, nopea löytö ja haukku erittäin hyvä, kiihkeä ja kaiken aikaa kiinnittää karhun huomioon itseään. Riittää siinä pienessä sisuja puhtia.